Sä oot yksin. Ei kun ei. Ei. KK on tulossa. Kyllä. KK? KK, Koko. tervetuloa. Tervetuloa, Upe. Joo. Onko Joo. sun nimi KK? Joo, Joo. koko. Koko, kyllä. Joo. Oletko kotoisin Joo. Myanmarista? Joo, kyllä, Okei, kyllä, Upe. okay. Joo. Okay, kyllä. Tervetuloa. Joo, No se niin. tarkoittaa suomeksi Joo. saisi koko. Sunshine? Joo, Ah, okei. kokoa. Okei, kyllä. Juu, minun nimi suomeksi vieras. Guest. Joo. Kyllä, vieras, mun nimi Xenia. Neuvoystävä, Muhammad, tervetuloa. Joo, KK, voisitko sinä Joo. lukea nämä? Lue. Joo, se on Kiitos. tautu. Se on pitta. Se on pakko. Se on pitäisi. Se on kännättää. Älä. Okei. Ymmärrättekö kaikki nämä? Joo. Martin, Joo. KK, Joo. Muhammad. Joo. Kyllä. Esimerkiksi tämä vähän niin kuin negatiivista, että sun täytyy. En halua, mutta minun täytyy. Joo. Joo, mun Ja sitten täytyy. tämä. Ah, sori, sana. Oh, mun täytyy. Joo. Vähän negatiivista esimerkiksi. Mulla on, mitä mulla on? No vaikka kuumetta. Joo, korkea kuumetta ja mun täytyy, mitä tehdä? Mun täytyy mennä lääkäriin. Esimerkiksi, kyllä. Onko se positiivista? Onko Positiivista. positiivinen asia? Tai negatiivinen asia. Positiivinen asia, onko se positiivinen asia Oh, vai onko se joo, negatiivinen? joo, oh, joo, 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 Ope. Joo. Ymmärrän. Joo. Mun täytyy viedä Joo. roskia. Sori, mun täytyy. Voisitko toisin? Joo. Viedä roskat. Esimerkiksi, joo. Joo. Minä en halua vähän negatiivista. Kyllä, Joo. mutta minun täytyy, joo. Kyllä. Mun Ja täytyy tämä, opiskella suomea. okei, okay, joo. Sinun kannattaa opiskella suomea. Tämä positiivinen asia, onko se positiivinen asia? Sinä Joo, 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 opiskelet. joo, joo, Kyllä, joo, joo, kyllä. joo, se on Kannattaa positiivinen. opiskella. Joo, se on tämmöinen positiivinen asia. No niin, joo. Entä tämä kaveri? Mikä häntä vaivaa? Hän nauttaa, se on kummeta Joo. ja hän soittaa joku esimerkiksi lääkäriin tai Kyllä. vaivutukseen. Okei. Joo. Kenellä on kuumetta? Hän, Kenellä? hän, hän, hänellä on kuumetta. Kyllä. Hänellä on kuumetta. Ehkä korkea. Kyllä. Joo. Joo. On korkea kuumetta. Joo. Mihin hän soittaa? Mikä paikka? Hänen kotiin. Hän on kotona. Okei. Joo. Mihin hän soittaa? Mihin? Tervus, Kukseen. tervus, kukseen, Kyllä. Joo.
Terveyskeskukseen. Mihin? Joo, kyllä. No mitä hänen pitää tehdä, jos on kuumetta? Tai mitä täytyy tehdä? Joo. Hän pitää lävettää. Joo, kenen pitää? Kenen pitää? Minä, minun pitää. Sinä, sinun Hänen pitää. pitää. Hänen pitää. Hän? Hänen pitää, kyllä, kiitos. Joo, hänen pitää. Hänen pitää. Mitä tehdä? Mitä tehdä? Hänen pitää. Soittaa lääkärille. Vaikka kyllä, soittaa lääkärille. Joo, mutta Suomessa joo, lääkäri ehkä ei vastaa sinulle. Sinä soitat terveyskeskuksen ja terveydenhoitaja vastaa. Kyllä. Okei, mutta tämä ok. Joo, hänen pitää soittaa terveyskeskukseen. Kyllä. Okei. Hyvä. Onko sulla joskus kuumetta? Onko? Kyllä, Koko? joskus. Kyllä. Joo. Juu. Ja mitä sä teet, jos on kuumetta? Martin. Yön teetä ja Okei. levata, onko se lepaan? Lepaan, kyllä, kyllä, kyllä. Teetä. Juotko sä kuuma teetä? Joo, kuuma teetä. Okei. Auttaako se? Jo, Okei, kuin kyllä. minä yön teetä, minä aloitan hikimään. Okei. Joo, Ja sä. tämä auttaa, että kuume laskee. Juu, juu, okei. Hikoilet sitten ja okei. Kun mä olin lapsi, mun äiti antoi mulle aina lämmintä maitoa. Maidossa Joo. oli hunaja, Joo. joo, ja sitten vähän voita. Okei. Joo, vähän voita, joo, ja hunaja. Ja mun oli pakko, joo, juoda sitä maitoa, kyllä. Okei, tämä kuva, Martin, Joo. mikä häntä vaivaa sinusta? Joo. Hän just heräsi ja hän ei ole juonut hänen kahvi. Onko Okei. tämä? Or. Onko hän väsynyt sitten? Joo, Joo. hän on Ehkä. väsynyt. Mitä sinä ajattelet? Kuka? Koko? Ei. Joo, Joo. hän näyttää väsynyt ja Kyllä. hänen täytyy levätä. Joo. Hän näyttää miltä? Väsyneeltä. Hyvä. Väsynyttä. Joo. Väsyneeltä. Kyllä. Hän on väsynyt tai häntä. Väsyntä. Väsyttää, kyllä, kiitos. Joo, häntä väsyttää. Joo, miksi? Mitä sinä ajattelet, miksi häntä väsyttää? Hänen ei pitää tarpeeksi nukumaan. Okei. Joo, hän ei ole. Nukkua. Joo. Mitä hän ei ole tehnyt? Nukunut. Hyvä. Nukkunut. Oh, nukunut. Oho, sorry. Hän ei ole nukkunut. Tarpeeksi. Tarpeeksi. Kyllä. Joo. Tarpeeksi. Tarpeeksi. Riittävästi.
Joo, ei ole nukkunut tarpeeksi. Kyllä. Okei. Mitä hänen pitää tehdä? Että hän Täytyy olisi pirteä. Joo. juoda kahvia. Esimerkiksi, kyllä. Joo. Mikä on sitten vastakohta? Kato, musta, valkoinen esimerkiksi. Väsynyt. Opposite, Energi. vastakohta. Energia. Energilainen. Joo. Entä sana pirteä? Fresh. Onko hyvä? Onko tuttu sana? Tiedättekö tämän pirteä? Pieristä. Okei. Joo. Pirteä. Joo. Ei. Pirteä ei ole väsynyt. Kyllä. Joo. Energinen. Tai, no tämä on hyvä, pirteä, kyllä. Eli hän juo kahvia ja tulee pirteäksi. Joo, kyllä. Hänen täytyy tai hänen pitää. Mitä tehdä? Livata. Joo, juoda Livata. kahvia ja sitten ehkä levätä, en tiedä. No joo, ja nukkua. Kyllä. Entä sana masennus? Onko tuttu sana Joo, masennus? Joo. samalla tavalla masunnus. Hänellä on. Masunnetta. Joo. Hänellä on masennus. Hän on masentunut. Koko. Oletko sinä joskus masentunut? Joo, joskus Okei. mä tuntuu masennetta. Okay. Okay. Joo. Eli minä kirjoitan, hänellä on asennus, pressio. Joo. Miksi? Miksi? Tehdään. Esimerkiksi kyllä, paljon stressiä töissä. Joo. Hän on masentunut. Hän näyttää masentuneelta. Joo, kyllä. Jos on, ihminen on masentunut, mitä pitää tehdä? Mitä sinä ajattelet, mitä pitää tehdä, jos on masennus? Joo. Täytyy tehdä liikunta. Esimerkiksi kyllä täytyy harrastaa, joo, tai ehkä kannattaa. Onko positiivista? Onko liikunta? Onko se Joo, hyvä? positiivi. On. Positiivi. Se on hyvä. On. Kyllä. Eli hänen. Hänen täytyy. Täytyy niin kuin vähän Hänen täytyy negatiivista. pitää. Kuuletko? Joo, täytyy. Vähän niin kuin en halua, mutta täytyy. I don't want, but I have to. Joo, mutta kannattaa. I should. Positiivinen asia, liikunta. Onko? Joo, on. Joo. Sana. Hänen kannattaa. Minun kannattaa olla rauhassa myös. Kyllä. Joo. Hänen kannattaa olla rauhassa, mutta mitä jos hän on yksinäinen ja ehkä kaipaa apua, tarvitsee apua? En tiedä. Ystävältä. Ystävälle. Joo. Joo. Mitä pitää tehdä? Mitä ystävälle hänen Kysy kannattaa? apua. Puhu apua tai puhu ystäville Okei, tai kyllä, kysy apua. kyllä, joo, puhua tästä esimerkiksi tästä masennuksesta, tästä asiasta, kenen kanssa? Ystävien Ystävien kanssa. kanssa, joo, ystävien kanssa, kyllä, joo, pyytää apua.
Mitä siellä chatissa? Pieni hetki. Joo, moikka Sara. Joo, hänen kannattaa ask for help. Pyytää Puhutaan avulla. apua. Hyvä. Joo. Pyytää apua. Joo. Keneltä? Ystäviä, Keneltä? ystäviä No vai kyllä, miksi ei? Ystäviltä. ja perheeltä. Joo. Joo. Perheeltä. Vaikka jos hänellä on perhe, kyllä. Hänen ystäviltä ja perheeltä, kyllä. Kyllä. Okei. Mitä hänen ei kannata tehdä? Vaikea kysymys, että mitä hänen ei kannata tehdä? Hän ei Kutsu. kannata asua yksin. Kyllä, esimerkiksi, joo, hyvä. Hänen ei kannata Kannattaa asua asua yksin. yksin tai olla yksin. Joo, olla. Asua tai olla yksin. Joo, kyllä. Voinko kautta pitäisi? Kyllä, käytä. Onko Muhammad? Joo. Joo. Ole hyvä, sano. Hänen pitäisi, ei Okei. pitäisi olla yksin, ei pitäisi tehdä töitä tosi paljon. Joo, ei pitäisi olla yksin. Joo. Ja Ja tehdä. hänen ei kannata huolehtia asiasta paljon. Ja hänen ei kannata. Voisitko toista? Kuka? Sara. Oliko Sara? Joo, hänen Joo. ei kannata olet Miramia, joo. Hänen Ah, ei anteeksi. kannata huolehtia asiasta paljon. Joo. Okei. Joo, ei kannata huolehtia asioista liikaa, minä sanoisin. Sopiiko? Liika. Joo. Liika. Paljon. Joo, liika. Too much. Liika. Okei. Mohamad, mikä oli sinun idea? Sä puhuit töistä. Joo. Mohamad, joo. Minä olin puhua, että hänen ei pitäisi tehdä toita Okei. tosi paljon. Joo, liika töitä. Liika, joo. Hänen ei pitäisi tehdä liika töitä. Joo. Ja ei kannata olla stressiä koko ajan. Joo. Ei kannata vaikka olla stressissä koko ajan. Stressata. Verbi on hyvä. Stressata. Tiedättekö tämän verbin? Stressata. Ok. Joo. Ei kannata Se on stressata. ensi. Joo. Mä en tiedä. Joo, Se on stressata. mun ensimmäinen Okei. mä kuulen. Mutta se on helppo. Se on Verbi. helppo, Easy. ja. Joo, Joo, hänen ei joo. kannata stressata. Se on Joo, hyvä. hän ei kannata stressata. Joo. Joo, stressata Meillä on liikaa. toinen vasta. Anteeksi? Mulla on toinen vasta. Kyllä. Hänen ei kannata juoda olutta paljon ja Okei. alkoholia paljon. Onko krapula sitten? Hangover. Ja. Voi olla.
Voi olla, joo. Joo, voi olla. Joo, väsymys, väsymystä, masennusta tai sitten ehkä krapula. Hän on krapulassa. Joo. Oletko sinä joskus krapulassa? Koko? Joo, joskus, Okei. joskus. Okei, kyllä. Kyllä. Joskus ihminen joo, on krapulassa ja olo on huono. Huono olo, Huon, joo. kyllä. Kyllä, joo. Ei kannata, hänen ei kannata juoda liikaa olutta tai alkoholia, kyllä. Juu, entä tämä toinen kuva? No mikä tätä miestä vaivaa? Onko se Sudan on sattu. Sudan okay. sattu. Mihin sattuu? Sudan. Mihin? Joo. Sudan sattu. Hyvä. Mihin sattuu? Mihin? Martin, apua, joku. Mihin? Sydämeen, kyllä. Joo. Joo, kiitos, kyllä. Sydämen sattuu, joo. Tai Sydämen. sydäntä särkee, kyllä. Voit käyttää tätä särkeä. Särkeä. Plus. Mitä? Mitä särke? Oh, sorry. Mitä särke? Selkä. No, no, no. Nyt Selkä. tässä kuvassa. Joo, sudan. Mitä? Sydäntä. Sydäntä. Kiitos. Sydäntä. Joo. Sydäntä. Särkee. Kyllä. Pää. Mitä särkee? Pää. Päätä särkee. Päätä särkee, kyllä. Joo. Käsi. Mitä särkee? Käsi. Kättä. Hyvä. Tätä. Kättä. Joo. Kättä särkee. Joo. Sattua. Sattua. Mihin? Sudan. Sydämeen. Joo. Sydämeen. Sydän. Sydämen särkee. Käsi. Mihin särkee? Käteen. Oi särkee, sori, anteeksi. Sattu. Mihin sattu? Käteen. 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 Joo. Pää. Mihin? Päähän. Sattu. Päähän sattu. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Onko selvä tämä? Is it clear? Joo, selvä. Joo. On ihan selvä. Kyllä. Ja mitä tehdä? Miten sanoa, anteeksi. Joo. Joo. Miten sanoa rinta särke? Rintatta tai rinnasta? Rinta. Rinta, joo, ja. Kyllä. Rinta. Niin Joo. kuin, no, joo, tämmöinen ihan tavallinen sana, niin kuin kauppa. Mitä? Kauppa? Mitä? Tai kirja? Minä luen. Rintaa. Kyllä, kyllä. Joo, joo, Joo. joo, kiitos. Minä luen kirjaa. Joo, prosessi menossa. Kyllä, kauppaa. Esimerkiksi tässä kylässä ei ole kauppaa. Joo, ja sama juttu rintaa. Joo. Mitä? Rinta. Kyllä, särkee. Okei? Okay. Okay. Kyllä. No mitä hänen pitää tehdä, jos sydäntä särkee? Hänen täytyy soittaa hätätilanteen. Kyllä, joo. Onko pakko? Onko Pakko. pakko? Pakko. On Pakko. Pakko. Kyllä, kyllä. On pakko. Joo. Tai mitä voi tapahtua?
jos ei. Joo. Hänen Voi henki kuolla. Hän voi kuolla, kyllä. Hän voi kuolla. Totta kai. Elikkä hänen on pakko nyt. Mihin soittaa? Hätäkeskukseen. Kyllä, joo. Hätänumeroon, kyllä. Tai ihan yksinkertaisesti 112, joo. Sitten mihin hätänumeroon, hätäkeskukseen, kyllä. Joo, tai voi kuolla, aivan, joo. Minä en kysy, että onko sulla joskus. Mulla, ehkä vähän, ei kyllä, ei mikään katastrofi ei ollut. Juu, hyvä, mennä eteenpäin, hetkonen. Noin ja noin. Okei. Tässä kuvassa, missä mies on, mikä tätä miestä vaivaa? Hän on tosi kulma. Hän on vai hänellä on? Hänellä on Kylmä. paha hyvi. Juu, kato. Hän on kylmä. He is cold. Like a person, like a man. Yeah. No. Hänellä on kylmä koko. Joo. Juu, tämä. Anteeksi, voiko hänellä osa on kylmä. Häntä palalle? Kyllä. Yksi ä. Hänellä on kylmä. Kyllä, palelee. Voit sanoa, totta kai. Juu, kiitos. Häntä palelee. Joo. Sama juttu, että hänellä on kylmä. Kyllä. Miksi? Hän palee kauhaa hyvin. Joo, mutta miksi? Miksi hänellä on kylmä? On, joo, on kuivi kaulassa. Asu Suomessa talvella. Kylmä. Onko talvi? Ei. Joo. Ehkä ei, en tiedä. Joo. Oh. Ei ole lunta. Häntä on sairasta. Joo, kyllä voi olla, että ehkä on flunssa tulossa vaikka, tai sitten on kylmä sää ja huonot vaatteet, en tiedä, kyllä. Esimerkiksi, mitä hänen pitää tehdä nyt? Mitä hänen Hänen pitää tehdä? Täytyy mennä sairaalassa. Tai saunassa. Saunan, kyllä. Joo. Hänen pitää, ehkä ei ole tosi sopiva. Hänen pitää mennä sisällä. Okei. Hänen pitää mennä mihin? Sisään, kyllä. Joo, sisään. Sairaalaan ehkä ei, mutta koti. Pitää mennä kotiin ja joo, rentoa vähän aikaa. Ja nyt, Martin, sinun teetä, uuma teetä ehkä juoda. Joo. Mennä kotiin ja juoda jotakin, joo, kuumaa, kyllä, eikä, tai lämmintä, voi myös sanoa, lämmintä, juoma, joo, hänen kyllä. Pitää, hänen pitää lapanen. Anteeksi? Hänen pitää ottaa lapanen. En ymmärrä. Hänen pitää, anteeksi, mä ota. Ostaa. Joo, ostaa. Laketta.
Lapanen, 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 Lapanen. Ah, lapaset. Lapaset. Okei, mittens? Mittens, or en muista, okei, englanniksi. Lapaset. Joo, chatissa. Kyllä. Joo, hänen pitää ostaa lapaset. Kyllä. Esimerkiksi. Sitten tuo toinen kuva. Mikä häntä vaivaa? Vastata sarki. Vasten tautu, vasten satuun. Juu, vatsan sattuu, kyllä. Mihin vatsaan sattuu? Tärkeä? Mitä? Mitä särkee? Vatsaa. Kyllä. Vatsaa särkee. Miksi? Mitä? Miksi? Hän syönyt paljon. Hän syö paljon tyylistä ruokia. Okei, hyvä. Hän on syönyt liikaa. Okei? Too much, maybe. Liikaa tulista ruoka. Paisi koko tulista ruoka. Taimaalaista esimerkiksi tai kiinalaista ruoka. Joo, kyllä. Okei. Joo, tämä on yksi syy. One reason. Vielä. Miksi? Martin, Mohamad, Koko, Sara. Hänellä on paha vointi esimerkiksi. Joo. Mutta mikä on syy? Ehkä hän on raskana. Okei, miksi ei? Kyllä, se on nainen. Joo, ja voi olla, että hän on raskaana. Miksi ei? Joo, esimerkiksi. Kyllä, ja on pahoinvointi. Kyllä. Hyvä. Naiset tietää. Joo, kyllä. No, mitä hänen pitää tehdä? Onko sinulla hyvä idea? Jos on mahdollista, hän voi juoda jotakin lämmintä teetä tai jotakin, tai Joo. maitoa, tai mennä lääkäriin ja antaa hänelle jotakin lääkettä. Hänen pitää juoda ehkä vettä vai mitä sä suosittelet? Maito, lämmintä maito, Maiko. joo. Okei. Ehkä joo, hänen pitää juoda lämmintä maitoa. Kyllä. Chatissa on, hänen kannattaa levätä. Okei. Jos on kova kipua, kova, strong pain, kova kipua, Martin, koko, joo. Ottaa lääkettä. Okei, mutta tuota vatsa, onko lääkettä? Purana kyllä ei sovi, ei ole hyvä lääkettä. Joo. Jos siellä on lääkettä vatsaan, mutta en tiedä, Joo. mikä sen Jos nimi on. on tosi kova kipua, ehkä päivystys, jos on sunnuntai vaikka. Joo. Joo. On sunnuntai, on viikonloppu ja mihin hänen pitää soittaa? Sana päivystys. Terveyshoitajan. Kyllä. Jos sana on, the word is this one. Päivystys. Päivystyksen. Päivystys. Päivystyksen. Joo. Päivystyksen. Päivystyksen. Kyllä. Hänen. Joo. Hänen Jos hän pitää
Jos soit. hänen pitää ottaa särkylääke. In this case, I would not recommend. Tässä tapauksessa en kyllä suosittele kipulääkettä vatsa. Se voi olla, se ei auta. Can be it like I don't, en tiedä. Mä en ota lääkettä kyllä, jos vatsa sattuu. Se riippuu. It depends. Se riippuu. Joo. Anteeksi, Enna, anteeksi. Ei mitään. Mutta mä en okei. Ymmärrä tässä sinä tapauksessa. Kyllä, se riippuu. It depends. Joo. Se riippuu tilanteesta, että mikä tilanne, että mikä paikka, koska ylävatsa tai alavatsa ja mikä on syy. Joo. Ylävatsa, alavatsa ja en tiedä. Kyllä, mutta me harjoitellaan suomen kieltä, eli hänen pitää, täytyy ottaa minkälaista lääkettä? Minkälaista? What kind of? Okei. Särky. Joo. Lääkettä. Joo. Lääkettä. Lääkettä. Joo. Täytyy ottaa särkylääkettä tai kipulääkettä. Okei. Kyllä. Tämä riittää. Nyt seuraava. Ootapa hetkonen. Ahaa. Mitä tätä miestä vaivaa? Mikä? Selkä sattuu. Selkä sattuu, kyllä. Juu. Hän nauttaa luiska. En ymmärrä. Liukasta? Liuska. On liukasta. Missä tämä mies on? Mikä paikka? Mä en ihan... Mitä ajattelette? Mikä paikka se? Firmassa. Ehkä. Toimistossa. Okei, mutta jos tämä on lattia, onko se lattia? Siis se on tosi liukas mun mielestä liukas. Kyllä. Joo, on tosi liukas lattia kyllä, jos se on lattia. Kyllä, toimistossa, okei. Minulle se näyttää, että hän on aivan nosturi, missä sinä menet vaivaan. Mikä nosturi? Tai onko se? Ei. The way that you go on the ship, it looks a bit like that. Okei. Joo, maybe, ehkä, kyllä, en tiedä, mutta mitä tapahtui? Hän? Jos verbi vaikka liukastua, en tiedä. Liukastua. Liukastui. Hän liukastui. Joo. Hän liukastui ehkä ja mitä sitten? Ensin liukastui ja mitä tapahtui? Seuraavaksi. Selkä sattuu. Okei. Okay. Kaatua. Kaatua. To fall down. Hän kaatunut. Ehkä, joo. Hän liukastui ja kaatui. Ehkä me emme tiedä kyllä. Joo. Liukastui ja kaatui. Mihin kaatui? Mihin? Lattialla. Lattialle, joo. Lattialle, kyllä. Ja nyt selkä. Tärkeä tai selkään sattuu. Joo, kyllä. Mitä hänen pitää tehdä? Mitä ajattelet? Mitä pitää tehdä?
Hänen Valpitenssi tautuu on tarkistaa, jos hän istua. on murtunut. Okei. Voiko Joka hän on murtunut. itse tarkistaa itse? By himself, like check if something. Se Hänen tautuu riippuu ihmisille, koska maata. jos hänellä on, jos hän tietää, miten hän voi tarkistaa. Ehkä röntgen? Ei voi Hän... tehdä itse röntgen, joo. Joo. Sitten hän pitäisi Okei. soittaa lääkärille ja tehdä varaus. Joo, okei. Hänen pitäisi soittaa terveyskeskuksen esimerkiksi, ja hänen pitäisi varata. Tämä on hyvä. Tuo, varata Aika. aika. Jos. Lääkä. Tai röntgenin vaikka. Miksi ei? Röntgen. Joo, puhu vaan. Ole hyvä. Hänellä on paha tilanne, voi Joo. soittaa ambulanssiin ja mennä akutaan. Kyllä, se on tosi hyvä tuo. Jep. Hänen pitää soittaa ambulanssin. Joo. Tämä ambulanssin. Ei tämä ambulanssiin. Ei. Ambulanssin. Kyllä. Jos on paha tilanne, jos siltä Hänen tuntuu. Joo. Sori, mitä? Yeah. pitää marata. Hänen pitää marata. En ole en tatu kävele. En tatu Mikä kävele. marata? En ymmärrä. En ymmärrä. Marata. Mitä se tarkoittaa? Marata, Liito. ajattelen, se tarkoittaa determine englanniksi. Totta? Näin. En ymmärrä Liito. englanniksi. Determine. What means Marita, onko Marita? Marita? kirjoita. Onko chatissa? Mara. En ymmärrä. Mere. M? Joo, sano. Miten se kirjoitetaan? M? M? Marre, Maata. Maata. Marta. Okei. Miksi? To lie. Is it like in English, lie down or maata? So, Kula, joo. oh, miksi? Miksi pitää maata? Koska hän on hän selkään sattu ja Okay. ennen eikä tautu kavelen. Eli ei tarvitse kävellä, jos maata. Onko oikein? Jos hänen pitää maata, okei, sitten ei tarvitse, hänen ei tarvitse kävellä tai ei kannata kävellä, right? Onko oikein? Siinä on idea. Onko? Jos Kyllä. hän kaatui, Joo. sitten Okei. Okay. hänen kannattaa maata vähän aikaa ja tarkistaa, jos hänellä ei ole rikki. Okei. Okay. Mutta mistä hän tietää, että selkä on murtunut tai eli joo, ehkä hänen ei tarvitse kävellä ja kannattaa soittaa. No varmaan, en minä tiedä, se riippuu taas tilanteesta, ehkä päivystykseen tai 112 tai ehkä joku kaveri auttaa, työkaveri ehkä auttaa tässä tilanteessa. Joo, okei. Okay. Ehkä odottaa joukko antaa apua hänelle. Joo, joku ohikulkija. Joo, nyt
tässä kuvassa ei ole ketään muuta. Joo, mutta jos joku sitten ohikulkee, olisi, jos se tulee, kyllä, sitten voi pyytää apua häneltä. Joo, okei, kyllä. Hei, mulla on teille sitten seuraava. Kiva, ehkä, toivottavasti. Tämä. Tilanne ja mitä puhut? Kuka haluaa? Joku yksi. Voinko mä orittaa? Kyllä. Joo. Eli hänellä on flunssa. Okei. Okay. Eli sinulla on flunssa. Okei. Kyllä. Okay. Sulla on flunssa ja soitat. Tai, no joo. Oletko okay. sä töissä? Oletko? Okay. Oletko töissä? Totta vai mitä? Sinä, joo. No ihan niin kuin... Okei. Okay. Ihan, so. Niin kuin, ihan sama, että joo, sä voit valehdella ja voit vaikka sanoa, joo. Mä olen opiskelija esimerkiksi. Voinko vastata okay. sitä? Kyllä. Olet okay. opiskelija ja sä soitat. Opettajalle. Opettajalle. No niin, kyllä. Okei. Hei opettaja. Valitettavasti tänään mä en voi pääse kouluun, koska mulla on flunssa. Kyllä. Mutta kuka soittaa? Esittele itsesi. Joo. Olen Saara. Joo. Hei, eli hei, tässä on Saara. Okay. On kahdella alla vai yhdellä? Saara? Joo. Okei, okay. Yhdellä, yes. Hei, tässä on Saara. Joo. Ja tänään mä en voi tulla kouluun. Joo, valitettavasti en voi päästä kouluun, en voi tulla. Okei. Okay. Koska joo. Mulla on flunssa. Kyllä. Se on tosi helppo tämmöinen vaihtoehto. Joo, kyllä. Puhu vaikeammin. Koska? Mulla on ystävä ja nuha vuotta. Joo. Eli koska mulla nenä vuotta. Joo. Nenä vuotta ja minua mua yskittää. Ymmärrätkö, Sara? Joo. Joo. Yskittää. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Mua yskittää. Joo. Joo. Kyllä. Entä huomenna? Entä lääkäri? Entä saikku, sairausloma? Aha, mä sain sairausloma 3 päivää. Joo. Eli olen käynyt. Okei, mä tulen ensi viikolla kouluun. Joo. Olen käynyt lääkärissä ja saanut todistuksen. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Sairauslomatodistuksen. Joo. No, mä kirjoitan vaikka todistuksen, koska kaikki tietää nyt, mistä me puhutaan, eli todistuksen. Kyllä, lääkäriltä. Juu. Kuinka monta päivää sä oot saikolla sairauslomalla? 3 päivää. Joo. Eli olen saikulla. Ymmärrätkö tämän? Saikulla. Ei, tämä on uusi. Saikulla. Sairauslomalla. Okay. Joo. Mutta suomen kielen opettajat myös käyttää
kun ne puhuu keskenään, ne puhuu saikolla, mä oon saikolla. Joo. Tämä kuin sairausloma. Kyllä, kyllä. Joo. Joo. Mä menen saikolle tai mä jään saikolle valitettavasti. Joo. Kyllä. Okay. Eli olen saikolla 3 päivää. 3 päivää. Joo. Kyllä. Ja mä pääsen takaisin kouluun ensi viikolla. Kyllä. Pääset takaisin kouluun ensi viikon tiistaina, ensi viikon perjantaina, ensi viikon maanantaina. Maanantaina. Joo. Ensi viikon maanantaina. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Haluatko tehdä läksyjä, kotitehtäviä? Joo, kyllä. Kyllä. Jos voin sanoa opettajalle, joo. Jos mulla on kotitehtävä, voisitko lähettää sitä WhatsAppiin? Joo. Voisitko lähettää mulle läksyjä? Onko ok? Mä. Joo, kyllä. Läksyjä. Joo, kotitehtäviä kyllä. Joo. Kotitehtäviä. Läksyjä. Mihin? Anteeksi. WhatsAppiin tai Teamsiin. Okei, okay. Okay. No vaikka WhatsApp, joo. Voisitko lähettää mulle läksyjä WhatsAppissa? Joo. Noin. Kyllä. Joo, kaikki, kyllä sä puhuit todellakin hienosti, mutta meillä ei ole noita, mun kannattaa, mun täytyy, joo, mun täytyy esimerkiksi olla saikolla. Joo. On tosi hyvä sana ja uusi sana. Okei, okay. Ja esimerkiksi voit sanoa, että mun täytyy, en halua, mutta täytyy olla saikolla. Joo. Kyllä. Ja vaikka jos sä menet, oletko menossa ykitesten, Sara? Ei, ei, mä ei. Tein sitä viime Okei. vuonna. Joo. Okei. Menikö se hyvin? Joo, kyllä. Okei, kyllä, kyllä. Joo, koska ykitestissä se on sinun bonus puhekieli. Joo. Joo, kyllä. Mutta sulla on jo tehty yki suoritetto. Joo. Joo. Kiitos. Kiitos. Kuka haluaa? Martin, Koko, Muhammad, ketkä kaikki täällä on? Ming Juan, iPhone, Muhammad, Mira, kuka haluaa? Joo, OP. Joo. Koko. Mitä mä mun täytyy puhua? Joo. Ystävä on sairas. Joo. Joo. Hänen täytyy ei, sinä lääkettä. Puhut, joo, anteeksi, sinä puhut suoraan ystävälle. Oh, sinun, joo. Joo, joo. Okei. Okay. Sun täytyy ottaa lääkettä. Kyllä. Puhulissa. Ja levätä. Kyllä. Kotona. Joo. Ei mennä levätä, ulkona. eli ulkona on kulma. Joo. Sano. Älä. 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 Oh, joo. Älä mennä. Mene. Älä mene. Joo, kiitos. Älä mene ulkona. Ulos. Mihin? Ulos. Joo. Mihin? Ulos. Ulkona missä? Minä olen ulkona. Mutta minä menen mihin? Minä menen ulos. Okei? Okay? Koko? Joo. Joo. Älä mene ulos. Älä mene ulos. Kyllä. Ja täytyy olla kotona. Joo. Sun kannattaa. Se on positiivinen kyllä. asia. Joo,
kannattaa olla tai kotona. pysyä. Oh. Pysyä. Stay, pysyä. Okei? Okay? Joo, kiitos. Pysyä kotona. To stay englanniksi. Olla tai pysyä kotona. Ymmärrätkö Kiitos. koko? Joo. Joo, Kyllä. joo. Nyt mä ymmärrän. Joo. Entä tärkeät sanat? The most important words, tärkeimmät. I wish you to get well soon. Toivon, että parane Joo. pian. Joo. Parane pian. Kyllä. Parane pian. Toivon, että sinä paranet pian. Okei? Okay? Jove. Kyllä. Ja nyt sama tilanne. Ystäväsi on sairas, mutta sinä pelkäät, että tauti tarttuu sinun. Esimerkiksi korona tai vatsatauti. Mitä sä sanot ystävällesi? Koko? Muhammad? Ei? Okei, okay. Kuka? Sinä pelkäät, juu. Älä Okei. Pelkää. No, sinä pelkäät. Sinä, Oh. eli sinun ystävä on sairas ja sinä pelkäät, että se tarttuu sinun. Pysyä pois minulle. Joo. Okei. Älä yski. Täällä minun lähellä. Joo, mutta sinun kannattaa olla kohtelias. Kokeile. Try it. Joo. Voisitko laittaa maski? Okei. Okay. Joo, voisitko tai hei, onko sulla? Laitatko? Joo, onko sulla maski? Okei. Okay. I can pick up, like I can go to, mä voin, mihin pitää mennä, että sä voisit ostaa sitten hänelle. Mä voin apteekin, mä voin Joo. mennä apteekin ja Joo. tuoda sinulle ohdin. Voin mennä apteekin hakemaan, niin kuin ostamaan, hakemaan sulle. Mitä? Yhden? Vain yhden, no ehkä pari. Ehkä pari. Joo. Joo, ehkä yksi ei riitä. Joo. Miksi ei? Pari maskeja. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Tarvitsetko liikaa jotakin apteekista? Okei. Okay. Tarvitsetko tai tarvitko mitään muuta? Okei? Okay? Joo. Something like anything else. Tarvitsetko mitään muuta apteekista? Jep. Kyllä. Okei. Okay. Kyllä. Ja sitten sä poistut, lähdet heti, Joo. koska pelkäät, että... Tarkiampi juttu. Joo. No niin. Nyt mä lähden. Joo. Nähdään. Joo. Kyllä. Ja totta kai paranemista. Joo. Paranemista sulle, jos ystävä on sairas. Pikaista paranemista, kyllä. Okei. Okay. Joo. Paranemista tarkoittaa get well soon. Yeah, get well. Joo, eli tässä tilanteessa, jos ystävä tai joku on sairas, sinä puhut parane pian, ja sinä puhut paranemista, okay. Tai sinä puhut pikaista paranemista sulle, ja sinulle tai teille, taas se riippuu. Yleensä sä sanot vain parane pian, kyllä, tai paranemista, kiitos. Pikaista paranemista.
Joo, ja totta kai huutomerkki, huutomerkki tässä. Joo. Kyllä. Mä en tiedä englanniksi, I can't say exactly like how can translate, but jos sinä ymmärrät, että tämä tilanne, joku on sairas, okei, mitä sä puhut? Sä puhut joko parane pian tai sitten paranemista, okei? No need even to translate all the time Joo, into joo, English joo, or joo. into your mother tongue. Yes, kyllä. Niin mä itse niin kuin opin ja olen oppinut sitä suomen kieltä, että mä en käytä kääntäjä. I don't use. I try to understand like a kid, like, aha, okay, in this situation, this. Tässä tilanteessa tätä mä puhun ja tuossa tilanteessa mä tätä puhun. Kyllä. Joo, Okei. mä pitää ajattelen suomeksi. Kyllä. Joo, ja minäkin ajattelen nyt suomeksi. Joo. Ja kun mä katson vaikka leffa, ja mä en edes mieti enää, se on niin, mä oon niin onnellinen tällä hetkellä, että ei tarvitse mitään miettiä enää, että mitä se tarkoittaa, kun vain katson, niin kuin olisi minun äidin kielellä. Eli se on kyllä tosi, tosi mukava nyt olla Suomessa, kun osaa. Joo, mutta siihen tarvitaan aikaa ja sitten harjoittelu. Harjoittelet ja ajan myötä, after some time. Joo, kaikki kyllä järjestyy ja kaikki menee hyvin. Jep. Paljon kiitoksia teille. En tiedä, oliko Joo, okay. hyödyllistä. Toivottavasti se oli sinulle useful, hyödyllistä tämä oppitunti. Paljon Joo, kiitoksia. Joo. kiitos Kiitos paljon. paljon. Joo, ja Kiitos nähdään. paljon, Ope. Nähdään. Kyllä. Joo, kiitos. Nähdään. Nähdään.